Teemu tässä moi. Haluttiin tehdä Rapidlystä vieläkin eläväisempi ja helposti lähestyttävämpi, ja siksi päätettiin lisätä nämä käyttäjätiedot tänne, tai näiden käyttäjien tiedot tänne suoraan widgettiin paikallaolotietoineen, ja sitten tästä voi myös soittaa ja lähettää viestiä kätevästi, jos ei halua käyttää chattia tai mennä näitä virallisia reittejä pitkin. Mä itse ajattelen, että ihminen ostaa lopulta toisilta ihmisiltä, ellei kyseessä on verkkokauppa. Niin tällä toivon mukaan me saadaan lisättyä semmoista niin kuin eläväisyyttä ja inhimillisyyttä. Kun aika moni verkkosivusto on aika semmoinen kylmä ja kasvoton ja geneerinen ja semmoinen niin kuin inhimillisyys ja palvelu puuttuu. Tämä uusi ominaisuus on tosi helppo ottaa käyttöön täältä meidän admin-paneelista. Mennään täältä vaan näin ja valitaan, että ketkä henkilöt sinne tulee näköiselle. Sitten miltä tämä voi näyttää, kun on monta myyjää, niin siihen tulee vaan tollainen slideri tonne alle. Jes, tämmöistä tällä kertaa. Ja pysyhän kuulolla uusista ominaisuuksista. Niitä on tulossa lisää taas tämän kuun aikana. Kiitos.